Moikka moi ja tervetuloa minun kanavalle. Minä olen Maria ja täällä minun kanavalla tehdään kaikenlaisia kauneussisältöä. Tällä jouluaikaa me unboxataan joulukalentereita ja minä kyllä sanoisin, että minä olen semmoinen puoliammattilainen unboxaaja, että aika paljon tulee kaikkea unboxattua. Mutta sinä olet varmaan täällä videolla sen takia, että unboxataan Ritualsin joulukalenteri, joka on mulla tässä. Ja tää on ihan älyttömän suuri. Eli tää on nyt se Deluxe-versio siitä joulukalenterista. Ja tän hinta oli 121,90. Ja tän arvon luvataan olevan 187,90. Viime vuonnahan mie unboxasin sen Ritualsin halvimman version, eli sen Classic-version. Ja tästä vielä yksi pykälä parempi on sitten Premium-versio. Se Classic-versio on 91,50 ja Premium on 172,90. Ja se, minkä takia mie päädyin tähän Deluxe-versioon, oli se, että mie vertasin tätä ja sitä Premium-kalenteria. Ja minun mielestä niissä ei ollut hirveän suurta eroa siinä sisällössä. Siinä Premium-kalenterissa oli muutamia tuotteita, mitä oli niin kuin täyskokoisia enemmän kuin tässä. Ja ajattelin, että tämä Deluxe on silleen niin kuin parempi vastine rahoille, joten sen takia päädyin sen sitten tilaamaan. Minä pahoittelen, minun ääni on hiukan tukkonen vielä, minä sairastin just tuossa flunssaa, joten on vielä vähän tämmöinen tukkonen ääni, mutta koitetaan pärjätä, kyllä me tästä varmasti selvitään. Minun blogistahan löytyy sitten kaikki kosmetiikka-joulukalenterit hintajärjestyksessä, ja laittelen siihenkin linkin sitten tuonne videon kuvaukseen. Ja se sivu kannattaa laittaa seurantaan, koska minä kyllä päivittelen sitä sivua ihan säännöllisesti tässä sinne marraskuun loppupuolelle asti. Eli sieltä kannattaa käydä sitten kurkkaamassa, että millaisia kaikkia joulukalentereita on saatavissa. Linkkailen myös tuon Ritualsin joulukalenterin sinne videon kuvaukseen, eli sinne pääsee klikkaamalla sitä videon otsikkoa. Ja se on affiliate-linkki, eli sitä kautta tilatessa sitten saan pienen komission, jonka kautta sitten voidaan unboxailla lisää joulukalentereita. Mie varoitan sitten tässä videolla ennen kuin rupean aukaisemaan näitä luukkuja, että jos haluat pitää sisällön yllätyksenä, niin siihen asti voipi sitten katsella ihan turvallisin mielin videota, että jos haluaa pitää sen sisällön vielä yllätyksenä. Koska tää on siitä hauska, että tästä tulee semmonen kaupunkimaisema, joka on sitten minun mielestä ainakin ihan superkaunis, niin rakennetaan se tässä ensin, ennen kuin ruvetaan aukaisemaan sit niitä luukkuja. Täältä sisältä luotaan löytyvän myyntisuosikkeja, rajoitetun erän tuotteita ja sitten yksi sellainen erikoistuote, mitä ei ilmeisesti ole hirveästi Ritualsilla aikaisemmin ollut. En mainitse nyt sitä ihan vaan sen takia, että pidetään se yllätyksenä. Tämä lupaa, että täällä on kaksi täyskokoista tuotetta ja muut on sitten semmoisia matkakokoisia tai pienempiä. Ja Ritualsillahan aivan ihanat tuoksut niiden tuotteissa. Tämä on hyvin tuoksuva kalenteri, eli jos oot tuoksuherkkä, niin silloin ehkä kannattaa katsoa sitten jotain muuta kosmetiikkakalenteria, että Ritualsin tuotteissa on todellakin sitten tuoksua, että se on nimenomaan erikoistunut tuoksuihin. Mutta ruvetaanko sitten tarkastelemaan tätä kalenteria hiukan lähempää, koska se todennäköisesti oli se, minkä takia tänne videoon tultu. Tässä on siis tämmöinen todella kätevä kantokahva, mikä on tosi hyvä, koska tämä on todella painava tämä kalenteri. Ja nyt katsotaan, miten minä pääsen tätä aukaisemaan. Vitsi, tämä on niin ihana. Nämä tuotteet täällä tämmöisinä. No ensinnäkin tässä on tämä taustapahvi. Eli tämän saa sitten laittaa tänne taustalle, kun tätä rakentaa tätä joulukalenteria. Ja sitten nämä on tämmöisiä söpöjä pieniä taloja, nämä luukut. Ja tää on ihan mahtava, että täällä on tämmönen joulukuusen mallinen luukku kans. Eli tästä tulee sit myös semmonen maisema, semmonen kaupunkimaisema. Katsotaan, jos me saisin ton kameran nyt aseteltua jotenkin sille, että te pääsette sitten näkemään tän kokoamisvaiheen tässä. Semmoinen rakennusurakka, mutta siis tämä on vaan niin kaunis.
Ja sitten nuo valot, mulla on nyt vähän heikot patterit tässä, niin sen takia ne valot ei kauhean hyvin sieltä näy, mutta siellä kuitenkin on ne valot. Ja tämmöinen siitä sitten tulee, ja sitten tämä on vaan niin hieno, mien päässä siitä yli. Nämä sillat pysyy täällä vähän huonosti, mutta ehkä nekin sitten, kunhan toi pahvi on siinä aikansa ollut oikeassa asennossa, niin sitten rupeaa paremmin pysymään. Mutta tästä tulee tämmöinen kaupunkimaisema, ja onhan tämä nyt vaan ihan älyttömän ihana. Ja tämä on just sitten, ja voin niin kuvitella silloin joulukuun pimeinä aamuina, sitten kun menee aukaisemaan tuota, ja sitten siellä on ne valot, ja onhan tämä nyt vaan ihan todella, todella hieno. Ja tätä voisit käyttää myös uudestaan ja uudestaan, mikä on kans ihan loistava, että sitten on tämmöinen ihan niin kuin aavistuksen hienompi joulukalenteri. Tässä vaiheessa videota, jos et halua tietää, mitä tämä kalenteri sisältää, niin tässä vaiheessa kannattaa sitten klikkailla pois videosta, koska me lähdetään aukomaan näitä luukkuja. Täältäpä onkin sitten vähän etsiminen, että missäs on ykkönen. Itse olen nämä just äsken tähän laittanut ja silti en meinaa muistaa. Joo, nämä pomppii täältä nämä sillat, nämä ei taho oikein pysyä. Mutta tässä on meillä ensimmäinen luukku. Ja täältä tulee ensimmäinen kynttilä. Ja Rituaalsin kaikissa näissä kalentereissa on perinteisesti aina adventtikynttilä. Ja ensimmäinen päivähän on sunnuntai, eli adventti. Ja täältä tuli Smooth Violet, tämmöinen minituoksukynttilä. Ja tää tuoksuu semmoiselle aika parfymimaiselle. Minun mielestä ihan kiva tuoksu, mutta ainakin niistä viime vuoden joulukalenterista tulleista osasta niistä kynttilöistä, niin ne on polttanut sitten tuolla terassilla, koska näissä on oikeasti voimakas tuoksu, niin en ole sitten halunnut sisällä polttaa. Mutta on hyvä tuoksu, tykkään tästä kyllä. Sitten etsitään luukku 2. Tämä onkin tämmöinen korkea, ja täällä itse lukee vähän tästä tuotteesta. Ilmeisesti tässä on niin kuin joku käsien puhdistusaine. Ja täällä on Precious Amber Hand Wash, kyllä, eli käsisaippua, ihan perinteinen käsisaippua. Ja tässä on tuoksuna langlangia, patchouliä, vetiveriä, en muista taas mikä se on. Ja sitten tämmöinen Rich Amber Notes, eli tämmöinen niin kuin, onko se meripihka toi amber, niin kuin tuoksunuotteja. Tää pitää tietysti kans haistella. Aika voimakas tuoksu. Mie siis itse tykkään tosi paljon langlangista, mutta patsulin tuoksu on semmoinen, mistä mie en oikein itse välitä. Joten tää on vähän silleen, että en ole ihan varma tykkääkö tästä tuoksusta kuitenkaan. Sitten luukku 3. Ja tässä on ilmeisesti nyt samaa tuoksua kuin tuo äskeinen. Precious Amber. Eli kyllä samaa tuoksusarjaa, niin käsivoide. Ja tosissaan ei ollut ihan minun lemppari, mutta nämä on aika hyvän kokoiset kuitenkin. Tässäkin on pumppu tässä käsivoiteessa. Sitten on luukku numero 4. Täällä on joku naamio. Kyllä, täällä on Ritual of Namaste Renewing AHA Glow Mask, eli siis tämmöinen kirkastava kasvonaamio. Ja tässä sanotaankin, että tämä kevyesti kuorii ja tasoittaa ihoa ja tekee siitä sellaisen hehkuvan näköisen. Muistelisin ainakin siinä viime kalenterissa tuli jotain näitä kasvojen hoitotuotteita. Huomattavasti miedompi tuoksu kuin noissa niin kuin vartalotuotteissa. Ihan hyvä. Hyvä tuoksu. Tykkään kyllä. Eli luukku 5. Täältä tulee Ritual of Ayurveda Ultra Nourishing Shower Gel, eli siis suihkuöljy. Yes, ja tää on vielä yksi minun lemppari näitä Ritualsin tuoksuja, tää Ritual of Ayurveda, koska se on tosi ihanan tuoksunen. Tää tulee varmasti käyttöön, varsinkin suihkuöljy. Mie niin toivoin, että tää tulee suihkuöljy, koska se on semmoinen, mitä ainakin talvella minun iho tykkää tosi paljon, kun suihkuöljyjä käyttää, koska oikein semmoinen talvikuiva iho, ja sitten kun sen kosteuttaa, ja sitten se vielä tuoksuu hyvälle. Tämä oli kyllä tosi hyvä luukku. Sitten 6 on tämä meidän 6 täällä. Ja täällä on Ritual of Karma Hydro Boost Overnight Body Mask. Eli siis vartalolle tämmöinen niinku kosteuttava naamio. Ja tämä on myös tosi hyvä tuoksu, tämä Ritual of Karma. Tykkään siitä myös ihan todella, todella paljon. Ja täällä onkin, että tässä on tämmöinen kukkainen tuoksu ja tämmöinen yön yli vartalolle levitettävä naamio auttaa kosteuttamaan ihoa. Ja pitääköhän tämä sitten huuhtoa. Minä luulen, että tätä ehkä ei tarvii huuhtoa. Minä uskoisin, että tämä jätetään ihan sinne vartaloiholle. Täältä löytyy 7. Täällä on tämmöinen niinku huonetuoksu.
Sweet vanilla, eli ilmeisesti joku hyvin vaniljainen. Täällä lukeekin sensuaalinen vaniljan tuoksu, missä on kardemummaa, rosmariinia, patsulia ja taas sitä vetiveriä, jota minä edelleenkään muista, mikä se on. Mutta taas se patsuli on siellä, katsotaanhan. No tässä on kyllä aika miellyttävä tuoksu, tosi semmoinen raikas. Siinä on se vanilja, mutta se on semmoinen tosi raikas vanilja. Ihan todella hyvä tuoksu. Wow, tää oli ihanan tuoksune. Ah, nyt täällä tuoksuu sitten tuo vanilja sitten. Täällä on luukku 8. Ja luukku 8 on tietenkin kynttilä, koska se on toinen adventti. Ja täällä on Wild Fig. Tää oli mun mielestä viimekin vuonna tää ihan sama. Ja tää on kyllä tosi hyvä. Todella semmonen raikas tää Wild Fig, eli tämmönen viikuna tuoksu. Tässä on italialainen viikuna ja tämmöistä neilikkaa myöskin. Tämä on kyllä hyvä tuoksu, tosi, tosi miellyttävä. Sitten on täällä 9 ja tämä on Velvety Christmas, eli katsotaan mitä täällä on. Ritual of Namaste Purify Velvety Smooth Cleansing Foam, eli siis kasvojen puhdistus vaahto tavallaan. Tämä on varmaan vähän semmoinen voidemainen vaahto. Ja tässä onkin, että pitää kasvot raikkaana ja puhtaana kaikkien noiden joulujuhlien, eli varmaan pikkujoulujen jälkeen, niin tällä saa sitten putsailtua. Putsailtua sitten moringa ja holy lotus. Minun mielestä näissä on ollut kyllä tosi kiva tuoksu näissä Ritualsin ihonhoitotuotteissa. 10 onkin sitten taas tämmöinen joulukuusi täällä. Oo, ja täällä tulee Ritual of Sakura 24H antiperspirant spray, eli deodoranttisuihke. Ja tää on ihana tää Sakura-tuoksu, mietykään. Tästä. Tää on niin hyvä tää Sakura-tuoksu. Mie tykkään siitä ihan tosi paljon. Tulee varmastikin käyttöön. Mie en ole kyllä pitkään aikaan käyttänyt suihkedeodorantteja, koska mulla on tosi kauan stikkideodorantit käytössä. Mutta vaikuttaa tosi kivalta. Sitten 11 on täältä tämmönen korkeatalo. Täällä on siis tuoksutikut. Ja mikähän tuoksu meillä tässä on? Ritual of Mer, oi se on ihana semmonen appelsiininen, tosi kiva tuoksu. Ja tässä on niinku setripuuta, sitten on sitä appelsiinia ja tämmöisiä lämmittäviä mausteita. Tää on tosi ihana tuoksu. Mie nyt en raaski aukasta tätä, mut mulla on siis tällä hetkellä vessassa just tämmönen samanlainen, mut sitä ajurveda tuoksuu. Ja siis siinä mulla on vaan siinä ihan yksi tikku. Että en halua, että se on hirmu voimakas, mutta tietysti aina lisäämällä näitä tikkuja, niin sit sitä tuoksusta saa voimakkaamman. Ja kiva, että se oli tollaista hyvää tuoksua. Sitten luukku 12 löytyy täältä. Täällä on Ritual of Karma Simmering Body Oil. Tää tuli minun mielestä siinä viime kalenterissa kanssa. Ja tää on nyt Ritual of Karma tuoksu ja tämmönen oikein ihanasti kimaltava vartaloöljy. Tää on just johonkin pikkujouluihin, jos laittaa vähän shimmeriä, niin tällä voi laittaa. Se samalla muuten hei myös tuoksun, ei tarvitse laittaa hajuvettä erikseen. Sitten luukku 13. Mikä ihme? eli tässä on nyt tämmönen Sakura Shampoo and Body Bar, eli siis tämmönen hiussaippua. Mikä tää on? Siis palaa shampoo. Mie ite myyn palaa shampoo, tästä mie yritän miettiä, mikä se sana on. Mutta siis tämmönen siis saippua pala, mikä käy sekä vartalon että hiustenpesuun. Tämä on kyllä tosi pieni, tämä on 10 grammaa, tämmönen mini koko. Mutta pääseepähän testaamaan palasampoota. Ja sakuratuoksu on totta kai hyvää. Mutta tämä on ilmeisesti nyt semmonen ihan uusi juttu, nämä palatuotteet Ritualsilla. Sitten luukku 14. Ja täältä tulee Purifying Scalp Scrub and Shampoo. Eli siis tämmönen niin kuin hiuspohjaa kuoriva shampoo. Ihan mahtavaa. Sokeria ja argan öljyä. Nää on hei tosi kivoja, varsinkin just jos käytät paljon hiusten muotoilutuotteita, niin tämmönen on ihan loistava käyttää sitten aina silloin tällöin hiuspohjaan. Tässä sanotaankin, että tämä sisältää sokeria ja argan öljyä, poistaa tätä kuollutta ihosolukkoa ja jättää hiukset ihanan tuoksuisiksi ja tuntuisiksi. Ja on, tässä on tosi hyvä tuoksu. Tässä ei ole niinku semmoista erityistä, että tämä olisi jonkun tietyn rituaalin tuoksunen, vaan tässä lukee vaan Purifying Scrub and Shampoo. Ihan loistavaa. Tämä on 75 milliä, eli tästäkin riittää tosi pitkäksi aikaa. Sitten luukku 15.
Onkohan meillä jälleen kynttilä pitäisi olla, koska tämähän on adventtipäivä. Ja täältä tulee Sweet Jasmine, jasmiinikynttilä. Tämäkin on hyvän tuoksune. Minun mielestä viime vuonna just pari niistä kynttilöistä oli semmoista, mistä en oikein tykännyt. Mutta tähän asti nämä kaikki kolme on ollut kyllä tosi hyvän tuoksuisia. Tai sitten minulla on vaan nenä niin tukossa, että minä en ihan täysin tuo, niin kuin saa sitä tuoksua tällä hetkellä. Mutta kyllä nämä aika voimakkaasti tuoksuu, että kyllä minä haistan edelleen, vaikka minulla onkin nenä vähän tukossa. Mutta aivan ihana tuoksu. Sitten 16 on tämä isoin luukku täällä. Minäpä vähän arvaankin, mitä täällä taitaa olla. Täällä on täysikokoinen suihkuvaahto. Ritual of Hammam Purify Refreshing Foaming Shower Gel. Eli siis tämmöinen vaahtava suihkukeli. Mie en kyllä nyt muista, tykkäsikö mie tuosta Hammamin tuoksusta. Että oliko se minusta hyvää vai... Huono, tästä pikkusen lenti tonne. Onneksi se lenti minun roskikseen. Se lenti suoraan minulla roskikseen, koska tässä oli siis semmoinen sinetti, että joutuu ekan kerran painaa vähän kuvaa ja se kyllä lähti sitten aika vauhilla tonne. Kyllä tämä ihan hyvä on. Olisin enemmän tykännyt ehkä ajurveda tai karman tuoksusta, mutta ei tämäkään nyt huono ole. Kukaan tässä nyt mistä, mitä tämä niinku on tämä tuoksu? Eukalyptus ja arganöljy. No joo, se on varmaan se eukalyptus. Minä kyllä tykkään eukalyptuksen tuoksusta. Joo, kyllä kelpaa. Tulee varmasti käytettyä. Sitten luukku 17. Täällä on joku hiustuote. Elixir Collection Keratin Recovery Hair Mask. Keratin and Argan Oil. Eli siis hiusnaamio löytyy täältä. Kyllä, tässä on keratiinia ja tämä on hyvin semmoinen korjaava hiusnaamio. Pidetään hiuksissa 5 minuuttia ja sen jälkeen huuhdataan. Ja kerran viikkoon voi käyttää. Miltäs tää tuoksuu? Tässäkin on kyllä tosi hyvä tuoksu. Tykkään. Tykkään kyllä. Ja tää oli 20 milliä. Sitten luukku 18. Täältä tulee Softener and Scent Booster The Ritual of Ying. Eli siis huuhteluaine. Ja viime vuoden joulukalenterissa tuli se Sakura-huuhteluaine. Ja minä olen sen käyttänyt. Joten ihan tosi kiva. Nyt on Ritual of Ying. Miltähän tää tuoksuu. Oi, tässä on tosi hyvä tuoksu. Joo, tulee varmasti käytettyä tämäkin. Ihan tosi hyvän tuoksunen on. Sitten 19. Ja täältä tulee The Ritual of Sakura Recovery Hand Balm. Eli siis käsivoide. Ja tää on nyt 70 milliä, eli todellakin hyvän kokoinen käsivoide. Ja tää on jees, mie tykkään tosi paljon. Että just niin kuin tuossa alkupäässä sanoin, että toi ei ehkä ollut toi käsivoide ihan minun lempparituoksu, niin tää kyllä todellakin. Ja tää on nimenomaan kuivalle iholle. Tää onkin hyvä sitten laittaa laukkuun mukaan. Ja Ritual of Sakuran ihana kirsikan kukkatuoksu, niin tykkään tosi paljon. Ja hyvän kokoinen. Sitten luukku 20. Ja täällä on The Ritual of Hammam Body Lotion Mousse. Eli nyt toi sama, mitä oli se vaahtosuihkukeeli, niin sitten on samaa nyt tämmönen niinku vaahto vartalovoide. Ja se on kans tämmöisessä ponnekkaasupurkissa. No nyt en ruiskauttele tota sitten tonne minnekään, koska tiedän, että on hyvä tuoksu tässäkin. Ja tää oli 30 milliä. Sitten luukku 21. Täällä on, tää oli siis nyt se täytetuote, koska näissä on aina näissä rituaalissin joulukalenterissa joku täytetuote. Ja tällä kertaa se on nyt tällainen niin kuin rannekoru. Näin voin sanoa jo suoraan, että todennäköisesti ei tule käytettyä. Mutta viime vuonna se oli semmoinen tasseli, mikä oli minun mielestä kiva, koska sen pystyi niin kuin ripustaa joulukuuseen. No, voihan tämänkin periaatteessa ripustaa joulukuuseen, mutta siis sen... Näkyykö se muuten? Laitetaanko vähän lähemmäs? Mutta siis sen tasselin ideahan oli se, että siihen voi suihkuttaa noita vaikka sitä huonetuoksua. Ja sitten se tuoksus siellä, niin minä tykkäsin siitä. Ja täällä on kyllä tälleen kerrottu, että toi on valmistettu yhdessä tämmöistä Tiny Miracles naisten kanssa, eli tämmöinen hyvän tekeväisyys. Ja minun mielestä näistä kalentereistakin tietty osa niiden kalentereiden myynnistä menee hyvän tekeväisyyteen. Se on varmaan justiinsa toi rannekorun osuus. Joten annetaanko tämän kerran mennä läpi? Sitten luukku 22, ollaanko taas seuraavassa adventissa.
Suede Vanilla kynttilä. Eli se sama, mitä oli se huonetuoksu, niin siitä tuli nyt sitten myös tuoksukynttilä. On kyllä, tänä vuonna oli kyllä paremmat nuo adventtikynttilät. Nyt on pakko sanoa, että oli paremmat tuoksut tämän vuoden kalenterissa kuin viime vuoden kalenterissa. Sitten luukku 23, eli toisiksi viimeinen luukku. Ja täältä tulee Ritual Tulip and Japanese Jutsu Body Cream, eli siis vartalovoide. Tämä on ihana tämä pakkaus, kun tämä on tämmöinen kultaisen hehkuvainen Amsterdam Collection. Joo, tästä tuli viime vuonna joku, kans joku tuote tätä samaa sarjaa, mutta nyt en kyllä muista enää mikä se oli. Mutta tässä oli jutsua ja sitten on tulppaania. Minusta tuntuu, että minä en pysty enää haistamaan mitään, koska täällä tuoksuu se huonetuoksu ja sitten toi suihkukeeli ja sitten toi sakura deodorantti ja kaikki on nyt vähän sekaasi. Mutta hyvälle tuoksuu tämäkin. Kyllä, ihana vartalovoide. Ja ne viime vuoden kalenterissa tulee vartalovoiteet, niin olenkin jo käyttänyt, että nämä on kyllä tosi hyviä. No sitten viimeinen luukku 24. Ja täältä tulee The Alchemy Collection Foaming Sour Gel, eli siis toinen suihkukeeli. Amber and Myrrh Limited Edition suihkuvaahto, missä on sitä myrhiä ja amberia. Laitan tonne suomeksi, mitä ne on. Se amber on siis se meripihka, mutta siitä myrhistä. Siis amberhan on siis tuo oma tuoksunsa. Jaa, vieläköhän minä tästä uskaltaisin, kun tämä varmaan lentää jonnekin tämäkin. Tosi hyvä tuoksu oli, semmoinen aika mausteinen, mutta kuitenkin sille ihan hyvä. Vähän semmoinen niin kuin parfyymimainen ja vähän mausteinen. Tosi jännä tuoksu. Mut joo, mielenkiintoista. Mut tässä oli tämä Ritualsin joulukalenteri. Mitäs mieltä olit? Mitä tykkäsit sisällöstä? Mie ainakin tykkäsin ihan tosi paljon. Minusta on tosi kiva, että Ritualsilla, vaikka ne ei ole kaikki niinku täyskokoisia tuotteita, minä ehkä kaipaakaan semmoisia täyskokoisia tuotteita tähän, varsinkin jos sen hinnan saa sit pidettyä niinku maltillisempana, koska sitten jos sulla on täyskokoinen tuote, jotain semmoista tuotetta, minkä tuoksusta se tykkää, niin ne on just hyviä sille, että pääsee testailemaan eri tuoksuja ja niitä tuotteita kuitenkin, se koko on kuitenkin ihan hyvän kokoinen, että se ei ole ihan semmoinen mini-mininäyte, paitsi ehkä toi palasampo oli nyt oikeasti aika mini-mininäyte. Mutta on kuitenkin semmoisia, että sitä pystyy testaamaan sitä tuotetta tarpeeksi pitkään, että siitä saa semmoisen kuvan ja sitten jos sitä tykkää, niin sitten voi ostaa sen täyskokoisen. Mutta mitä sinä tykkäsit? Laita ihmeessä kommentti, koska minä haluan kuulla ja tämä oli siis eniten toivottu unboxausvideo, joten tässä se nyt oli sitten viimein. Linkkaan tosissaan kalenterin ostopaikat tuohon videon kuvaukseen. Ne on affiliate-linkkejä, eli sieltä kautta ostamalla sitten tuet samalla myös tätä minun kanavaa ja päästään unboxailemaan lisää joulukalentereita. Toiveita saa edelleen esittää. Minä olin just eilen listasin kaikki kommentit, mitä oli tullut Instagramiin ja mitä oli tullut tänne YouTubeen, että mitä kalentereita on toivottu. Ja tämä oli tosissaan, tämä Rituals oli ihan ykkösenä ja Lumeneekin oli paljon toivottu. Ja Lumenen kalenterihan on arvonnassa tällä hetkellä siellä minun kanavalla. Eli kun meet sinne Lumene-kalenterin unboxausvideoon, niin siellä on sitten arvontaohjeet, jos haluat osallistua Lumenen joulukalenteriarvontaan. Blogista löytyy tosissaan kaikki sekä kosmetiikkajoulukalenterit että aikuisten joulukalenterit listattuna hintajärjestykseen. Ja sitten tietysti minun sisältöä voi seurata myös Instagramissa ja TikTokissa. Toivottavasti viihdyit videon parissa ja nähdään sitten taas seuraavalla videolla. Moi moi!